Siinä se olisi seuraava probleemi. Tää tolppa, joka on tässä pienemmän laatan pielessä, niin se on päässyt hiukan syöpymään ja toi saranatappi on irti ihan kokonaan ja ovi roikkuu tommosen 5 senttiä. Niin siitä on hävinnyt ajan saatosta pikkusen materiaalia. Tuolta puuttuu jo puolet kohta tosta tolpasta ja takapuolelta ja varmaan etupuolelta puuttuu tuolta alhaalta toiset puolet. Tuolta. Niin sille pitäisi nyt ruveta jotain keksimään sitten sille. Ja katsotaanpa keksittäisikö sille vähän joku erikoisempi korjaustapa. Siinä se on se tolppa. Tonne saakka ja puoliksi huonokuntoinen. Sellainen. Niin sitten kun saisi ton tolpan valmiiksi, niin voisi keskittyä tämän kynnyksen tekemiseen, niin saisi jo autonkin talliin sit ajettua tai mitä tänne sitten tällä kertaa ajetaankin. Joo, mutta siinä sen näköinen. No niin, nythän sitä on saatu puunroskaa aikaiseksi. Ja tällainen tilanne nyt alaosain on vielä katkassu. Mutta siinä. Sellainen liitoksen tapainen. Täällä ei ole muuta kuin roskaa saatu aikaiseksi, jos täältä suunnasta katsotaan. Alkaa olla jännät hetket. Se on kohta sahattu kokonaan poikki ja alimmaisen saranan irrotin tosta. Ja mulla on tässä nyt tuki tällä tavalla tämän vinon puun kanssa. Se on tonne tuettu. Ihan hyvä pante tässä on, ettei tää löysässä oo. Että on siinä vähän jotain kuormaa. Nyt se pitäisi vaan koittaa napata. Ei kun poikki tosta. No niin, onhan sitä harrastettu. Tuo kohta on nyt tyhjennetty ja hiukan mittailin paikkoja, että mihin sen kuuluisi sen tolpan tulla. Ja tollasen tohon kohtaan sain viivan, että ton verran se on vinossa tommonen 3 senttiä ulospäin. Mutta tää piti laittaa nyt välissä. Eli täällä on tällainen vinotuki, mikä pitää ton tavallaan mihin toi katto nojaa ja toimii vinotukena. Niin se oli tosta ainakin, en tiedä kuinka monta senttiä auki. Mä porasin tuolta läpi tonne 16 millin reijän ja pistin siihen 10 millin kierretangon vetämään sen ja yhden ruuvin vielä poikittaa, ettei halkeisi niin helposti tosta, kun siellä on toi vanha naula. Niin nyt sain tämän vähän asemiin, kun se oli niin paljon ulospäin kallellaan toi puu. No niin, tässä ollaan tekemässä nyt sitten tätä palikkaa tohon ja aika hankala se on. Että tulee mitattua oikein, että siinä melkein suurimmat ongelmat on. Tohon on piirretty vähän kuinka se tulee ja hiukan sahattu tosta malliksi. Mä otan tuolla sähkömoottorisahalla sitten turhat pois, mutta näkee jo ehkä tosta piirustuksestakin, että se on hiukan hankala, kun siellä on tosi osamillejä, mitkä johtuu siitä, että se on vino tuo. Et totta kai siellä on tasamillit, mutta kun lähtee ihan kädissäkin pyörittelemään, niin huomaa, että se ei ole niin yksinkertainen täällä pöydällä kaiken romppeiden seassa. Tossa se on.
tollanen palikka. No niin, on roskaa. Joka paikka on täynnä tavaraa ja työkaluja ja on palikkaa ja puuroskaa ja kaikkea. Mutta nyt alkaa olla kynnys paikallaan. Ja johan se aika työläs olikin tehdä. Mutta katsotaan nyt sitten vähän miltä tää näyttää. Mulla on tossa joitain klippejä. Miten se on tehty. Jos tostakin nähdään, niin ton puoleisen oviaukon pielessä on tosi pieni tuo kynnys. Ja sit se on kiilamainen tänne päähän. Ja kaikki on vinoa eri suuntiin. No niin, siinä sitä olisi enempi valmista. Siihen on ihan itse värkätty saranaakin korjaus, niin on hitsattu tuollaiseen vanhaan saranaan niin 16 millin kierretanko ja se on edetty läpi asti. Vielä vähän puuttuu isompaa prikkaa tuohon alle, mutta joka tapauksessa. Ja siinä on nyt pätkä uutta puutakin. Mitä ihan viimeisen päälle en sitä yrittänytkään tehdä, mutta se on nyt jatkettu toi tolppa. Ja se on siinä paikallaan ja kynnys on saatu siihen aikaiseksi. Näin. Ja tässä valossa, no joo, näkyy se. Joka suuntaan on vino tämmönen vanha rakennus, niin se on aika hankalaa tehdä. Tuolla näkyy tuo korjattu kohta. Tällä tavalla. Ja kuka ajattelee, että on hankala tehdä tollanen liitosjuttu, niin kyllä mä tiedän, voi sen näinkin tehdä. Tässä on vanha tapa. Tää on ollut tässä koko ajan, kun me ollaan täällä asuttu. Niin se on vedetty tosta moottorisahalla poikki ja laitettu tollanen pala siihen alle ja kylkeen toinen puu tolla tavalla lyöty tollaset aika vahvat harjateräkset tonne vaan läpi. Käy se niinkin. Ei siinä mitään. Mun mielestä se on aika karseen näköinen viritys ja se on taipunutkin siitä jo vaikka kuinka paljon. Näkyy täältä ehkä sivusta, ettei ole ihan pysynyt samassa linjassa. Valo on vähän nyt kiussa. Joo. Niinkin se voi tehdä. Mutta mä tein sen nyt tällä tavalla. Ja oikein tarkkasilmäinen tajua, mikä kardinaali moka tuossa liitoksessa on. Sen voi kirjoittaa tuohon vaikka kommenttiin, jos keksii, mikä tässä meni pieleen liitoksessa. Se näkyy tästä, jos hoksaa sen. Mutta siinä se nyt on joka tapauksessa.